Niin sä tuijotat. Nyt mun pitäisi olla niinku 10 senttiä lyhyempi. Ja tää onkin nyt niin pitu hyvä. En kestää. Hellu Reija, hölle. Tunteet ja lamppu. Mutta uskomatonta säätämistä tämän mun kameraviritelmän kanssa. Ensin liian alas, sitten liian ylös ja sitten sivulle ja kaikkialle. Ja nyt se on toivottavasti ihan tarpeeksi. Toivotaan oikeesti. Koska muuten mä ala itkee. Mutta tosiaan, pitkästä aikaa. Nyt on talvi. Viimeksi oli syksy, kun laitoin videon. Mutta tota noin. Mulla on ollut nyt ihan uskomattoman kire nyt. Siis, justhan mä olin 3 viikkoa makasin kotona. Mutta siis niin kun aikaisemmin, siis ennen joululomaa, mulla oli ihan hirveän kiireistä koko ajan koulua ja kaikki oli kauheaa ja paskaa ja kaikki oli huonosti ja mikä ei ollut hyvin ja kaikkea. Niin sen takia on vähän tässä vierähtänyt viimeisestä videosta, mutta ei se mitään, koska nyt on vielä enemmän kiirettä. Ei, vaan siis. Niin. Tän videon tarkoitus on mulla nyt siis se, että mä olin uskomatonta. Huomaa vissiin, että mä en ole pitkään aikaan puhunut kellekään. Siis en ole pitkään aikaan tehnyt videota, koska mä en osaa enää puhua. Mutta siis mä olin nyt 3 viikkoa olin Lapissa kotona viettämässä joulua. Ja mä otin sen kirjaimellisesti lomaana. Mä en tehnyt yhtään mitään. En kattonut yhtään ainutta kouluasiaa koko 3 viikon aikana. Mä söin, nukuin, katsoin Netflixiä ja pelasin Simsia. That's it. Näin vähän kavereita silloin välillä kun ehti. Mutta tän videon tarkoitus siis on kooste mun mahtavasta tapahtumarikkaasta joululomasta Lapin syövereissä. Ja sitten vähän sitä, että mä oon taas nyt taas Tampereella. Oh. Mä en ole vieläkään päässyt kyllä yli tästä joululomasta, joka just tänään loppui, koska tänään oli ensimmäinen koulupäivä nyt joulun jälkeen. Ja mä oon aivan pihalla kaikesta. Siis mä oon aivan pihalla, mä en saa mun aivoja enää mihinkään niin normaaliin elämäntasolle. Sen lisäksi täällä on ollut täällä ja myös Lapissa oli lähemmäs 30 astetta pakkasta. Nyt ei onneksi ole, mutta tuolla pyryttää silti lunta ja kohta pitäisi lähteä kauppaa. Voi ei, äiti! Haluan takas lomalle. Mä kestä tätä elämää. Mutta niin, tää on ihan hirveetä. Mä en osaa enää. Tästä saatte nyt tämän hienon koosteen, jonka sain koostettua teille. Olkaa hyvät. Mun pitäisi itse asiassa laskea lääkelaskuja, mutta aivan sama. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleeding till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself. Drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own.
quit calling you my lover and move on. You watch me bleeding till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Needle and the thread, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead.